Kun mainitaan sanaa keskiaika, eräs ensimmäisistä mielikuvista, mikä monilla ihmisillä tulee, ovat ritaarit. No ratsaan taistelevat, raskaasti harniskoidut soturit, jotka hallitsivat keskiajan taistelukenttiä varhaiskeskiajalta myöhäiskeskiajalle saakka. Mutta keitä he olivat? Ritarijärjestelmä toimi eri puolilla Eurooppaa hiukan eri tavalla, mutta yleisesti voidaan sanoa seuraavaa. He olivat ammattisotilaat, kuuluivat aatelistoon. Koulutus alkoi jo lapsena. Varsinkin varhaiskeskiajalta sydänkeskiajalle ammattisotilaat olivat hyvin harvinaisia Euroopassa. Käytännössä ritarit muodostivat ammattisotilaiden enemmistön ja armeijoiden massat koottiin juuri ja juuri ennen sotaretkeä. Häthätään koulutettiin ja varustettiin, jolloin suurin osa keskiajan eurooppalaisista armeijoista oli tosiasiassa täynnä sotilaita, jotka et millään tavalla olleet minkään sortin ammattilaisia. Tämä tarkoitti sitä, että ritaarit, joiden koulutus alkoi jo lapsuudessa, olivat taistelukentillä ylivoimaisia. Raskaasti varustautuneet, suurilla sotahevosilla ratsastavat ritaarit olivat taistelijoita, jotka usein ratkaisivat taistelun. Tai voitaisiin sanoa, että tyypillisesti. Suurimmassa osassa Eurooppaa ritaarit muodostivat armeijoiden tärkeimmän osan ja ennen kaikkea sen iskukykyisimmän joukon. Nämä ritaarit olivat osa sellaisia, että he olivat niin sanotusti ansainneet kannuksensa ylempien palvelemalla ja lyöty ritaareiksi, kuten tuossa oikealla näkyvässä kuvassa, jossa Skotlannin kuningas David I lyö ritaarin taistelijan ritaariksi, jolloin hän vastaanotti ritaarin aseman ja käytännössä läänityksen. Osa ritaareista, huomattava osa ja tultaessa sydänkeskiajalle, pääosa peri kuitenkin asemansa. Heidän odotettiin suojelevansa alueensa asukkaita sekä palvelensa herransa armeijassa. Tämä kuului siis tähän feodaalijärjestelmään, jossa yksi perusongelmista oli se, että kun keskiajan valtiot pitkälle myöhäiskeskiajalle saakka olivat taloudellisilta resursseilta heikkoja, niin hallinto ja asevoimat piti kuitenkin jollakin tavalla järjestää. Niin feodaalilaitos niin järjesti sen ja ritaarit olivat siinä sitten tämä sotilaallinen komponentti. Tyypillinen ritaari ei kovin suurta aluetta hallinnut ja hänen asemiestensä kanssa odotettiin sitten palvelevansa herraa ja näin keskiajan korkeimmat aateliset ja kuninkaat pystyivät kokoamaan kuitenkin verrattain suuria armeijoita. Ritaareiden toimintaa ohjasi ainakin periaatetasolla tämmöinen hyvin tiukka kunniasäännöstö. Heidän odotettiin taistelevan tietyllä tavalla toimivan niin sanotusti ritarillisesti. Ja esimerkiksi vastapuolen ritaarit, jotka taistelussa jäivät vangiksi, heitä odotettiin kohdeltavan hyvin ja heidät sitten yleensä vapautettiin lunnaita vastaan. Ritaareiden surmaaminen taistelukentällä toki sitäkin tapahtui, mutta he muodostivat tällaisen ammattimaisen sotilaseliitin, jonka keskinäinen intressi oli se, että nämä taistelut eivät aivan kohtuuttoman verisiä ole. Eli tämä ritarisäännöstö, joka ohjasi ritareiden toimintaa taistelukentillä, niin voidaan sanoa, että se oli eräänlainen ammattietiikka. Eli kun he noudattivat itse tiettyjä sääntöjä suhteessa vihollisiinsa, niin he voivat odottaa sitten, että heitäkin kohdeltiin vastaavalla tavalla. Tällainen armeliaisuus ei kuitenkaan niin ei ole kohdistunut sitten näihin ei-säätyläisiin sotavoimissa, eli esimerkiksi rahvaisen kuuluvat sotilaat saatettiin rutiininomaisesti surmata taisteluiden jälkeen, jos heitä ei oltu nyt nopeasti vaihtamassa niin lunnaisiin, tai esimerkiksi niin kuin myöhäiskeskiajan sodissa Ranskan ja Englannin välillä, niin walesiläiset jousiampujat, joita ranskalaiset pelkäsivät, niin jousiampujat, jotka päätyivät ranskalaisten käsiin, niin heillä rutiininomaisesti katkaistiin oikeasta kädestä niin etusormia, keskisormi, jonka jälkeen ampuminen tuli mahdottomaksi. On itse asiassa sanottu, että voiton merkki perustuu siihen, että nämä walesiläiset jousiampujat taistelukentän jälkeen näyttivät tuota keskisormea ja etusormeansa merkkinä, että nämä on tallessa, eli me selvisimme taistelusta, eli me voitimme tämän taistelun. Myöhäiskeskiajalla ritaareiden asema kuitenkin taistelukentillä alkaa murtumaan. 1300-1400-luvun taistelussa tosiaan ranskalaiset ritaarit kohtaavat niin walesiläiset jousiampujat, jotka taistelevat hyvin kurinalaisesti. Ja ylipäätään, kun koulutetut massa-armeijat alkavat tulla, niin tällaisilla raskailla ratsuväillä ei ole enää sellaista ylivoimaa kuin aikaisemmin. Sveitsiläiset
jotka taistelivat pitkien hilpareiden kanssa tiiviissä suurissa jalkaväkimuodostelmissa. Heidän jalkaväkimuodostelmansa ovat lähes immuuneja tällaisille raskaan ratsuväen hyökkäyksille. Toisaalta kun tuliaseet tulevat taistelukentälle, niin siinä vaiheessa, kun ne ovat kehittyneet niin pitkälle, että musketeilla on kohtuullinen mahdollisuus läpäistä haarniska, tilanne on sellainen, että voidaan sanoa, että taistelukenttä demokratisoituu. Ritaari, joka on harjoitellut koko ikänsä taistelua, ja hän on siihen mennessä taistelukentillä, jos se nyt ei voittamaton, niin kuitenkin näitä kouluttamattomia tai huonosti koulutettuja joukkoja vastaan erittäin ylivoimainen. Mutta kun tuliaseet tulevat mukaan, niin muutamassa viikossa voidaan kouluttaa musketööri, joka pystyy yhdellä laukauksella surmaamaan ritaarin, joka on harjoitellut koko elämänsä ajan, jonka varustus vastaa vuosikausien palkkaa tavalliselle työtä tekevälle. Tuliaseiden ja koulutettujen jalkaväkiarmeijoiden myötä ritaarit häviävät verrattain nopeasti Euroopan taistelukentiltä, ja samalla sitten myöskin huomattavilta osin aatelisto siirtyy johtamaan, ei sieltä edestä käsin. Ritaareidenhan odotettiin taistelemaan vaikeimmissa paikoissa, olemaan valmiita uhraamaan itsensä ja henkensäkin, jos tilanne sitä vaatii, vaan tämän jälkeen aatelisto siirtyy johtamaan taistelukenttää taaempaa, ja tavallisen rahva- ja massa-armeijoiden kohtalona on sitten toimia tykinruokana. Ritareiden elämä ei kuitenkaan ollut vain sotaa, vaan siihen kuului muutakin. Metsästys oli ritareille arvostettu ja harrastus, joka myös mahdollisti sotilaallisesti tärkeiden taitojen harjoittamisen. Ainoa poikkeus tähän sääntöön olivat uskonnolliset temppeliherra- ja ritarikunnan ritaarit, joiden odotettiin pidättäytyvän myös metsästyksestä. Kuuluisia näistä ritareiden muista aktiviteeteista tai ehkä kuuluisimpia ovat turnajaiset. Turnajaiset olivat näytösluontoisia taisteluita, joissa taisteltiin moniin eri asein itse asiassa, vaikka tunnetumpia ovat nämä taistelut, joissa peitsellä pyritään pudottamaan vastustaja. Nämä turnajaiset toki olivat huomattavan säädeltyjä. Kyse oli enemmänkin erittäin vaarallisesta urheilusta kuin varsinaisesta taistelusta. Nimittäin peitsit tehtiin sellaisiksi, että ne katkeavat iskun osuessa, ja toisaalta sitten ratsastajia estettiin myöskin törmäämästä toisiinsa kaiteilla. Ja kun esimerkiksi sitten oli miekkailuun perustuvia taisteluita, niin tällaisessa luonnollisesti käytettiin aseita, jotka olivat tavanomaisia tylsempiä. Turneissa käytetyt haarniskat olivat myös huomattavasti raskaampia ja suojavarusteet ylipäätään kuin mitä taistelukentillä käytettiin. Koska liikkuvuus ei ollut niin tärkeä, niin tärkeää oli turvallisuus. Turneissa tulikin verrattain nopeasti niin suosittua kansanhuvia, jossa sitten ritaarit kilpailivat tärkeissä taidoissa, mutta myöskin hankkivat mainetta ja kunnia. Toisaalta sitten myöskin ritareiden sankariteosta ja ritarillisuuden ihanteista kirjoitettiin paljon. Kirjallisuus, keskeinen kirjallisuus itse asiassa sisältää paljonkin kertomuksia ritareista, tunnetuista ritareista ja vaeltelevista ritareista ja niin edelleen, jotka osaltaan levittivät tätä käsitystä ritaariudesta, sen ihanteesta ja niin edelleen. Ja toisaalta sitten linnanherrojen hoveissa myöskin niin sanottu ritaarirunous kukoisti. Eli kyseessä oli itse asiassa huomattavan laajakin kokonaisuus. Ritaarit eivät olleet vain taistelijoita, vaan heidän odotettiin myöskin noudattamaan tiettyjä tapoja, tiettyjä moraalisäännöstöjä, olevansa esimerkillisiä kansalaisia, hyvän puolella pahaa vastaan, puolustavansa heikkoja, puolustavansa naisia ja heidän kunniansa ja niin edelleen. Itse asiassa eurooppalaisessa ritaarijärjestelmässä on tiettyjä samankaltaisuuksia Japanin samuraiden kanssa. Toki kun mennään tarkempiin yksityiskohtiin, vaikka Japanikin oli eräänlainen feodaalinen valtio tuossa vaiheessa, niin todellisuudessa yhtäläiset yksityiskohdat ovat sangen pinnallisia. Mutta ritaareiden aika koittaa sitten auringonlaskunsa 1400-luvun jälkipuoliskolta alkaen, ja verrattain nopeasti ritarit katoavat taistelukentiltä. Keskiajan varhaisista vaiheista vuosisatoja ajan sotakenttiä hallinneet ritarit jättävät kylläkin kulttuurihistorian jälkeensä ja mielikuvien jälkeensä, ja meillekin tuovat yhä mieleen keskiajan, ja tällä kertaa toisin kuin noitavaaneen osalta kyseessä ei ole edes väärä mielikuva, mutta sotakentiltä ritaarit kuitenkin poistuvat. Uudenlaiset armeijat, uudenlaiset aseet korvaavat heidät 1400- ja 1500-lukujen aikana.